Benny Graffel tässä, moi. Mä oon keikalla tänään Louhisalissa Tapiolassa ja mulla on vieraana lavan vasemmanpuolinen paras kitaristi, koska minä olen keskipisteestä tuonne päin paras. Hyvällä haista herra Jarmo Nikku. Terve. Tänään tehdään kamakatsaus Jarmon kamosta ja hän on ollut mun keikolla monta kertaa vieraana ja aina sulla on eri kamat. Niin, ja aina sä sanot, että toi sun pedalboard ei ole valmis, koska noi piuhat näkyy ja ja se on sen näköinen, että sä vasta suunnittelet sitä, mutta tavallaan mun tapauksessa se on se, kun tänään mä soitan sun kanssa täällä, huomenna mä soitan Ninni Poijärven kanssa sellosallissa ihan eri kamaa, niin toi alarivi lähtee tosta veke, niin mun pitää olla semmoinen pedalboardi, missä on helppo vaihtaa. Mutta mä oon nähnyt, sulla on siis, mä muistan, että sä oot sanonut, että hei, mä otan tämän pienemmän nyt, tässä on kolme eri säröastetta niin. Sun keikolle, joo. Tarvitaan enemmän säröä kuin niin, muuten keikolle. Mutta sulla on varmaan, kun sä teet niinku tällaisia keikkoja, klubikeikkoja, teatteria ja kaikkea, niin onko sulla valmiina 3-4 eri boardia heti lähtöön? On, mutta niissäkin mä vaihtelen, kun jos mä lähden Silvennoisen keikalle esimerkiksi, niin mulla on vähän pienempi pedalboardi, koska mä menen sinne junalla, koska Hessun roadarit tuo mun Tampere-setin sinne, niin mä tuon sinne pienemmän pedalboardin, jossa on ihan eri driverit, koska mä soitan siellä ensinnäkin Flying Finnin kitaraa ja Don Grossin semmoista humbucker stratoa niillä keikoilla. Okay. Ja sitten taas nämä pedalit, niin ei mun mielestä ole niiden kitaroiden pari. Okay, eli mä haen aina se, että mä haen semmoiset driverit, jotka toimii niihin kitaroihin ja siihen vahvistimeen, mihin mä oon menossa. Okei. Okay. Mä voitais aloittaa sitten noista kitaroista ja sitten mennä niin kuin sä voit demota pari soundia jostakin pedaaleista, mutta toi ainakin vanhin. Joo, 64 mallin Firebird. Ja mä pidin sitä 63-sena, mutta se on jäljitetty käsittääkseni ihan 64 vuoden alkuun. Ei oo enää Orkis tallamikki, se on lollari. Mä oon ostanut ton vuonna 87 Mannisen Mudalta. Mä näin sen sillä eka kertaa Pidä huolta -keikalla vuonna 80 ja mä vinguin 7 vuotta. Ja sit se sanoi kerran, että nyt mä en jaksa ja mulla ei ole rahaa, ota se. Ja mä ostin sen 87 keväällä. 200 €. No ei, sanotaanko näin, että se on enemmän kuin tuplaten euroissa sen, mitä mä maksoin siitä markkoja. Otas tänne, niin kokeillaan pari soundia. Joo. Onko sulla, koska mä tiedän, että tässä on niinku ihan erilainen tatsi kuin moneen muuhun kitaraan. Toi kaula on aika leveä. Joo. Ja sitten tuossa on noin banjon virittimet ja nää, niin vaikuttaako tämä sun mielestä hirveästi eroon noihin muihin kitaroihin, sanotaan muihin humbucker-kitaroihin, kun sulla on näitä ja sitten niin kun sulla on eri pedaalit, niin onko se niin radikaalinen ero, että sä vaihdat säröpedaalit sen mukaan? On. Se periaatteessa kyllä niin kuin tämän kanssa toimii oikeasti melkein mikä vaan, mutta jostakin kumman syystä, kun mulla on nyt toi, puhutaan tuosta myöhemmin tuosta uudesta nupista, niin mulla on sen takia Zen Drive, eli tuohon Dumble-tyyppiseen vahvistimeen Zen Drive toimii parhaiten, niin tämän soundi on, niin kuin, kun sä soitat Les Paulilla ja se alue on tossa, niin mä oon tämän. No okei, se on näin. Mutta mä oon siellä ylemmässä rekisterissä näiden pienempien pikkuhumbuckerit, joo. Niin. Niin puhdas soundi. Mä tykkään siitä, että mulla on melkein aina kaksi mikkiä päällä. Ja sit mä himmaan. Niin, himmaat takamikkiä. Mä himmaan vaan etumikkiä. Niin, siis tämä on taaempana muulta päin nähty, mutta etumikki, että sä saat vähän enemmän kirkkautta siihen, mutta se ei mene, se on vähän niin kuin puhtaampi se soundi. Mutta siihen tavallaan verrattuna tallamikki-soundiin mä saan sitä läsähdystä vähän tuolta, että se on vähän leveämpi. Joo. Sä sanoit, että tämä on lollari, onko tämä niin kuin vintage-tyyppinen vai onko tämä hottimpi? Ei, kun tämä on nimenomaan sellainen niin kuin ei liian hot. Eli perinteinen. Joo, perinteinen, koska sitä tässä oli silloin, kun mä oon tämän nostanut, niin Seymour Duncan, mutta se jostakin syystä mä en tykännyt siitä, no, vaikka se oli mulla 15 vuotta. No, muuta on tunnettu siitä, että mikkejä vaihdetaan no, niin usein. On, joo. Koska alkuperäinen tallamikki on kadonnut varmaan jo ennen kuin muuta on tämän saanut. Joo. Tämä on kitarapaja toisaalta. Annapa pari niin säröesimerkkiä, koska mä näen, että sulla on tässä ainakin kaksi eri säröä. Joo.
No, mulla on kolmas eri sarja, eli toi, mä siis sanon Dumplen, kun ton VHT:n tommonen niinku... Verrattuna puhtaaseen. Toi ei oo mun mielestä särö, mutta ei se mitään. Se on... Mä sanoisin näin på svenska, det är lite hårdare ljud. No, tulee vähän lujempaa. Okei, lite hårdare. Ja sitten lite hårdare taas. Ja tää on nyt joku Nordlandin. Tää on niitä saman aiheen jatkumoita kuin on toi Tom Bukovac puhuu siitä vihreästä. Nobeli vai? Nobeli, niin. Niin tää on sen pedalin niinku jatkumoita. Eli periaatteessa Tube Screamerin kehitys. And then some. Joo. Ja mä tykkään tosta ihan, Halmeen Pauli myi mulle tämmösen, näitä ei meinaa yhdessä vaiheessa saada mistään. Ja mä tykkään siitä, että se on... Voisi ottaa sointuja. Se on sille. Vielä aika kasassa sointuja. Niin, nimenomaan. Silti siinä on. Ja sit mä voin mä tykkään näistä Forest Green Proffan kompuroista, koska mä saan näillä niinku tavallaan yhden viirun lisää siihen. Niin, siinä tulee niinku snadisti särö ja volume, mutta se pysyy tasassa koko niin, ajan. Joo. Ja sitten se tavallaan vähän ahdistaa Nordlandia. Mutta koska mä linkitän... Ahdistaa. Mä palaan tähän vielä, koska hänellä on niin hieno ja saanut, kun tullaan koudusperässä. Mä en ymmärrä näitä termejä, mutta se on hieno. Okay. Ahdistava särö. Ja sitten pelkästään Zen Drive ton periaatteessa Dumplecloonin kanssa. Ei sun mielestä vieläkään kauhean särällä. Ei, mutta onko tämä niin kuin sanotaan transparent särö? Siinä tulee se puhdas signaali plus särö. Nimenomaan, joo. Mutta se transparentin saa häviämään, kun mä tykkään linkittää. Johon mä lisään komponon vielä. Ei mun keikolla saa soittaa noin lujaa. Tai sitten mä laitan tuolta vielä ton, mitä sä et pitänyt särönä tuolta vahvistimesta. Jolla se kuulostaa siltä, että toihan rupeaa jo niijaamaan. Mut tässä tulee just esiin se, että kun tuossa sulla on niinku periaatteessa toi särökanava tuossa vahvistimet, kun se on vähän paksumpi, niin sitten se reagoi näihin Nordlundiin ja näihin sellaisella tavalla, että se avaa sen soolosoundin sieltä. Kyllä. Ja sitten tietenkin mulla on vielä hätä. Mulla on tämä Jammin Boomsteri tässä Expresson pedalin takana. Eli sitten kun meinaa hävitä kilpajuoksun, niin täältä saa liittemeera. Niin ja siinä on musta niinku puhtaaseen soundiin. Ja sitten Expresson pedalilla. Eli tasainen svelli, se ei tee semmoista niin kuin monet jostain syystä, en tiedä onko vääränlaisia pedaleita, mutta toi on ihan tasainen. Mä tykkään sen. Jos mennään tämän pedalboardin lävitse, niin onko tämä sun ensimmäinen tämä jam-pedali? Ei, vaan mä menen aina E2-kompressoriin, paitsi jos on oman bändin keikalla, niin mulla on ensimmäisenä oktaaveri, sitten mulla on enveloppi. Ja ne on aina erikseen, koska mä käytän niitä muutamassa biisissä. Okay. Mutta ne pois, koska nyt ei tarvita, niin mä meen aina ekana kompuraa ja se on säädetty niin, että se boostaa sen jälkeen tulevia koko säröjä. Joo. Ja sitten viimeisen särön jälkeen se menee tähän jamiin, että mä saan vielä vähän, jos mä tarviin. Ja syy siihen on se, että haluaa aina boostata sitä särösoundia, niin, eikä lisätä, ennen särön, niin, vaan lisätä headroomia. Niin, nimenomaan lisätä siihen niin. Sitten no nyt, minkähän takia tuossa on nyt niin päin, että tremolo on ennen mittaria. Siinä oli joku semmoinen juttu, että kun mä polkasin toista, niin mä osuin johonkin muuhun. Niin mutta että mulla on aina Bossin mittarit kaikkien drivien jälkeen, koska niissä siinä on bufferi, jolloin se tuhoaa ton
svellihomman täysin. Potikkahomman. Mutta sä meet ihan perinteisesti silleen, että kompura, säröt, joo, boostit, tässä vaiheessa tremolo, tuneri ja sitten sulla tulee... Phaseri, tai siis ylipäätänsä pesukoneet sen jälkeen. Elikkä, mä sanoin, että tulee hauskoja termejä, pesukone. Niin tota, proffan... Rekku Rekard. Ja tota, sitten mä en tykkää kooruksesta, koska tai no, se on hyvä, mutta kun mä kuulen, mä väitän, että mä kuulen, kun koorus pyörii, niin mä saatana kuulen sen salman, kun se kulma lähtee alusta. Niin mä käytän usein bossin harmonistia, jolloin mä vaan levitän sitä virettä. Tai sitten tätä kiilin 30 millisekunnin tämmöistä tuplaa, jossa on detuneja. Niin, sillä että se kaksi signaalia, niin, toinen ui vähän. Joo, nimenomaan. Niin. Koska vaikka se pyörii, niin mä en kuule tässä sitä saumaa, mikä mua kooruksissa ottaa päähän. Englanniksi toi sauma on nii. Okay. Ne saa, että kun mä muistan, kun mä olin ostamassa Univibea jossain Saksassa, niin, niin sanoin, että yeah, the knee is in the best place. Mä sanoin, että my knee is here. Mutta se on se... Joo, kyllä. Ja sit sulla on mini-ventsi, mikä sä oot ostanut minkä multa. Minkä ostin sulta? Ja nyt mulla on nykyään jo toinenkin, mä löysin. Tää on musta paras. Mä tykkään Leslie-pedalista. Me puhuttiin näistä Leslie-pedaleista, niin yksi parhaimmista on se Hughes Kettnerin, se Rotosphere, mutta se on näin iso ja sitten se muuntaja on noin iso, mutta siinä on yksi parhaita soundi. Siinä on paras soundi. Tämä on, miniventti on kyllä erittäin hyvä tähän. Tämä on, mulla on semmoinen Rotosphere vieläkin, mutta kun se veisi koko ton tilan. Niin. Ja viimeisenä sulla on delay. Delay. Ja mä soitan, kun säkin oot sanonut ja aika moni on sanonut, että mä soitan yllättävän kuivalla, tai siis mä soitan kuivalla soundilla, koska mulle delay on niin sanotusti hygienia-delay. Elikkä se, musta on kivempi soittaa, kun siinä on pieni dilsa, mutta niin kuin tällaisessa live-miksessä, niin toi mun dilsa ei kuulu. Niin. Mulla on erona se, että mulla kuuluu koko ajan. Niin. Ja sekin, että koska sä soitat niin isolla, mä soitan paljon, mulla on sanottu, että niin, sä oot soittanut koko uras tommosten aika vahvojen jätkien niin kuin vieressä. Niin mietin, että Teikäläinen, Björninen, Lerche ja, Silvennoinen, Haaviston Olli ja tämmöisiä niin kuin hahmojen vieressä, joilla on aika helvetin iso soundi. Sitten jos mä rupean tuuttaa ihan samalla, niin se ei toimi. Ei se toimi. Mun pitää valita erilainen. Hectorin bändissä Kiikerin Jaakolla on paljon tiloja, joo, ja iso soundi, niin mun tehtävä on olla niin kuin eri paikassa. Joo. Niin mä soitan aika kuivasti. Mä, niin kuin... mä ajattelen taas mun bändissä, kun mä oon trio, niin mulla on stereodileitä, koska joo, mä haluan avata sen soundin, joo, niin paljon kuin mahdollista. Mutta toi tekee just sen, että nyt se on päällä, sä kuulet, niin, tai se on, mutta jos otetaan pois päältä, niin, mitä tapahtuu? Kuka veti housut alas? Niin kuin, paniikki iskee. Joissakin tiukoissa rytmijutuissa mä otan sen pois. Joo. Ja sitten mulla on reverbi täällä. Koska sulla on koko ajan päällä reverbi. Se on koko ajan, ja se on tommonen, jos mä otan ton dilsan pois, niin se reverbi on tommonen. Joo, siis juuri ja juuri huomattava. Halli kautta Spring, mikä just kuuluu. Ja se on myös, niin kuin delay ja reverbi on mulle soittohygieniaa. Joo. Ei niinkään efektiä ulospäin tai muuta. Sitä, mitä mä oon huomannut sun soitosta, siis kun me ollaan soitettu niin monta kertaa kimpassa, että sulla on, tuleeko tää siitä, että sä teet niin paljon näitä NS-rivimiehiä hommia, että sun touch, sä et niin kuin lyö kovaa, vaan sä oot sellainen, että sä oot tosi tasainen koko ajan. Paitsi kun sä nostat boostia solo, niin se on ihan sama, minkä soundin sä vedät, niin se tulee tosi tasaisesti. Ja niin jos ajatellaan esimerkiksi teet studiokeikkoa, niin se on sellainen, että okei, toi raita on tossa. Se on hyvin mahdollista, että se on siitä. Ja, ja sitten se, että... Kuuletko tuon kilinän? Joo, se lupaa. Backstage rideri tuli. Se lupaa, joo, nimenomaan. Oikein hyvä.
toiveita herättävä. ja se tavallaan mun lava balanssiajatus on aina se, että mä soitan mielelläni seassa, että mä kuulen sen koko miksin. Mä tiedän, että tyyppejä, jotka soittaa aika hemmetin lujaa lavalla, koska ne tykkää soittaa, ja mä taas tykkään olla siinä niin kuin, että mä oon se yksi elementti siinä. No mun mielestä sulla on se, että sä tuet kaiken, sama kuin niin. Periaatteessa vähän sama kuin se delay-idea, että sulla on delayt vähän päällä, mutta jos ottaa pois, niin kaikki mitä tapahtuu. Niin. Mutta sun soitto, esimerkiksi nyt kun me soitetaan, on erittäin tärkeää, että sä soitat myös lujempaa ja niin kuin tälleen. Katsotaanko noita muita kitaroita, kun sulla on kaksi lisää tossa? Joo. Laitaks mä tän päälle, niin sä pystyt vaihtaa? No niin, laita. Se oli muuten hyvä ajatus. Koska mä katsoin tuota L5:sta ja siinä ei lue Gibson. Ei luekaan. Tässä on varmaan aika hieno story senkin takana. Kyllä, siinä on. Tän kitaran Järvisen Sami, teknikko. Miksaaja, joo. Muun muassa Sir Elwoodin ryhmässä. Niin teki tämän mulle 60-vuotislahjaksi. Se heitti joskus vuosia sitten. Eli tämä on 20 vuotta vanha. Itse asiassa tänä perjantaina 6 vuotta vanha. Niin. Niin se tekas mulle tällaisen ja sanoi, että onneksi olkoon. Mä oon itse asiassa nähnyt, se teki Kykkäsen Ollille Los Bastardsin mustan yksmikkisen, joka oli tosi hieno. Joo. Mä en edes tiennyt, että se rakentaa kitarat tai että se diggaa niin puuduunista muuta, kun se yhtäkkiä vaan ilmoitti, että kato, mä tein tällaisia. Joo. Oho. Se on tosi hienoa jälkeä ja hyvä meininki. Tää, ja niin kuin L5S, niin se on jännä, kun monet pitää tätä, että okei, tämä on se niin kuin Albert Järvinen kitara ja Paul Kossoff kitara ja tällaista näin. Mutta mun mielessä L5 on jatskitaroiden siis se iso. Joo. Jatskitaroiden se the it. Niin tämä on solid body jatskitaroiden the it. Koska tässä on muuten aika tosi hienoa tätä yksityiskohtia tässä. Kyllä. Kitarassa, mitä se on tehnyt. Onko tästä niinku paksumpi kaula kuin esimerkiksi tuossa Firebirdissä? Tässä on paljon paksumpi kaula. Ja sitten se, mitä mä tykkään tästä, tämä on mun mielestä tietyllä tavalla niinku sähkökitara, tai tämmöisen niinku, tämä on niinku solid body jatskitara. Että tämä on just tämmöinen niinku. Mun mielestä tää on niinku jatskitaran lankku. No tästä seuraava kysymys, mitä se tekee mun keikolla sitten noin? No kato, mä... Minkä biisin sä soitat tolla ihan? Mä en oo vielä päättänyt, kun toi Firebird vähän sotki tilannetta. Mulla ei ollut viimeksi, koska Sulla oli äsken ja tää viimeksi. Mulla oli äsken ja tää viimeksi, joo. Että tavallaan... Tällainen kitaran välillä kysymys, montaks kitaraa sulla on? Mulla on kielisoittimia vähän yli 50. Mutta se sen selittää se, että mulla on sähkökitaroita joku pari. Joo, mutta mä muistan silloin kun mä olin kitarapäivässä duunissa, niin kun sä istuit siellä ja sä soitit ihan mitä tahansa instrumenttia, mikä siellä oli, ja sit ai vitsi, mulla on maniskakeikka kohta tai ai vitsi, mun pitää vetää jotain sitaria tai jotain, että sulla on kaikki, että se on niinku tietyllä tavalla, niin kuin, mitä mä aina ihailun, että sä soitat mitä tahansa ja sä osaat kaikki soinnut, koska mä en osaa niitä. Mut niin kuin, no hei, tästä tulee se, että sä oot niin kuin all around jätkä, joka on soittanut, mä en tiedä kuinka monta tuhatta sessiota ja monelle levylle ja säveltänyt ja kaikki. Mikä taas selittää sen, että sulla on niin kuin monta eri boardia, kaikkien lähtien löytyy joku niin juttu. Mulla on tavallaan niin kuin se, että mulla on monta eri roolia bändeissä ja studiossa. Ja se tavallaan musta tuntuu, että mun onni tässä niin kuin freelance-ruljanssissa on ollut se, että mä oon aina kuulunut johonkin bändiin. Silloin kun mä tulin Helsinkiin, niin mä liityin broadcastiin. Ja sen jälkeen oli vuosi 85 ja 86, että mä en tehnyt yhtään livekeikkaa, jolla mä tarkoitan, että ulkoa opittua kamaa soitetaan bändin kanssa. Mä tein livekeikkoja esimerkiksi Olli Ahvenlahden bändin kanssa, ison studiobändin kanssa, mutta me luettiin nuotteja ja soitettiin livenä lähetyksessä.
tavallaan yleisökin oli paikalla, mutta ulkoa opittuja settejä vakiintuneen bändin kanssa 85-86 ei ollut ensimmäistäkään. Ja sitten kun siitä laitettiin broadcast uudestaan kasaan, niin alkoi 87. Mä menin samaan aikaan Hectorin Nuku Idiotti-bändiin. Hectorin, me tehtiin broadcastin rundi, Hectorin rundi. Samana keväänä mä liityin, kun Palava sydän oli hajonnut, niin mä liityin Maijasen bändiin. Ja heti kun Maijasen bändi tuli, se oli se rundi ja sitten Pave rupesi tekemään muuta, menin Ahlqvistin Pepe-bändiin. Ja se, Harpissa mä olin 96 asti. Mä muistan siis se, kun sä menit Harppiin, koska mä olin silloin kitarapajassa duunissa 83-84 tai jotain eteenpäin, niin ensin oli Lerhe, oli Petteri oli Paven bändi, sitten tuli Muta ja sitten tuli sinä, ja mä olin aina sen eturivissä kanssa, mitä ne nyt painivat, mikä toi soundi on. Et niin, niin pitkälle taakse, mä muistan kun Harppi tuli ja sanoi, että hei helvetin nasta, että mä oon nytten soolokitaristi tässä bändissä. Niin. Onko se koskaan, niin kuin, onko se koskaan vaivannut, että mä halusin soittaa lisää sooloa tai jotain tällaista keikkoa? Mulla on vähän semmoinen, mä oon aina ihaillut niitä sidemaneja. Niin kuin tavallaan Mike Campbell esimerkiksi, ihan mahtava. On. Ja semmoisia jätkiä, jotka niin kuin tulee bändiin ja mahdollistaa sen, että noi muut voi niin kuin hörhötä ihan rauhassa. Stewart Smith, joka meni Eaglesiin Felderin tontille. Tietysti paha joutuu soittamaan ne jutut, niin kuin Felder on soittanut, mutta loistava soittaja. Ja Don Henleyhan kehuu Stewart Smithia silleen, että niin no. Semmoisia jätkiä, jotka tulee bändiin ja ne saa sen bändin toimimaan sillä omalla pienellä jutulla, jota ilman siinä kohtaa olisi reikä. Ja ne on just niin kuin se dile, jos otat pois, niin kaikki kaatuu. Nimenomaan. Mä oon tykännyt siitä rakentelemista. Sen takia edelleen, kun teen, nyt kun studioissa ei enää kimpassa soiteta, niin mulle lähetellään fileitä, että biisejä, ja sitten tässä ei ole vielä yhtään kitaraa, mutta soitat tähän. Sitten mä rakentelen sinne semmoisia juttuja, sitten mä lähetän. Onko se helpottanut, koska ennen vanhaa, kun oli studiosessio, niin sulla oli kuitenkin kapu siellä, joka sanoi, että tässä on lappu, soittakaa näin. Nyt sulla lähetetään faileja, missä on, että hei, voiko laittaa tähän kitaraan? Sulla on vapaudet tekee kaksi raitaa ja ehkä mä laitan tänne sitten yhtäkkiä maniskaan. Sitten kun sä lähetät kaikki sinne ja sitten ne ottaa, mitä ne ottaa, mutta yleensä ne varmaan diggaa kaikesta. Niin, no sitten pyytää kaksi raitaa, mä soitan 12. Sitten lasket vaan pankkitilille. Sitten taas toisa diili on se, että maksan ne, mitä käytät. Joo, no sehän niinhän se on niin yleensä. Molempi parempi, siis se, että silloin kun tehtiin sessioita, että meitä oli 6 jätkää ja alettiin soittaa biisiä, että mikähän tämä mahtaa olla, niin onnellisia onnettomuuksia sattui usein. Esimerkiksi Kirkan Kaksin rannalla yksinäiset, Surupyhit silmistäni levyllä, niin Kassu, siellä oli Nykäsen Anssin ensimmäinen iso studiokeikka. Heinon Jari, Björnisen Juha ja minä, Kassu soitti kiippareita tarkkaamassa. Niin antoi tämmöinen Kaksin rannalla yksinäiset, no siinä on soinnut ja sitten siinä on pari jakoa. Katsotaas, mitä tää on syönyt. Ja me soitettiin se kerran läpi, niin kuin luettiin se nuotti läpi, ja Kassu sanoi, että tähän me ei enää palata. Että se niin, oli siinä. Niin, että sitten, että Juha ja Jarmo, me kuunnellaan se, niin soittakaa sitä. Että samalla kun me kuunnellaan, niin siinä ylärivillä on se. Tai joku tollanen. Niin, että soittakaa se Uniksessa. Sitten me soitettiin se niihin paikkoihin, mihin ne piti, ja sanoi, tulkaa pois, tää mennään seuraavaan. Niin onnellinen onnettomuus. Ei me tiedetty, ei ollut mitään demoa, ei ollut mitään muuta kuin se lappu. Niin ja sitten se sattui tulemaan. Se menee usein silleen varmaan, tai meni silleen, että tässä on Kirkan uusi sinkku, soitetaan tämä, mutta teillä ei ole yhtä havaintoa, miten laulu meillä ei olekaan, ei olekaan. No se tekee tietenkin duunista silleen, että niinku, mikä on tärkeintä, minkälainen kemia teillä on soittanut, mitä te saatte siitä niinku pedattua Kirkalla, kun se tulee laulaa. Niin, nimenomaan. Ja välillä. Ladies and gentlemen, Jarmo Nikko. odotaanko tuo tele vielä? No otetaan tele. Tämä jatskitara me käytiin, eli edelleen mun mielestä tämä on jatskitara, vaikka sillä soittaankin. Hieno kitara se on ja rokkikitara myös. Joo. No niin, eli nyt tämä telekasteri, mikä oli tuossa kolmantena kitarana. Taas kysymys, mitä se tekee mun keikalla? Siksi just, että sun ei saa soittaa telekasteria, niin mä toin tämän sen takia. Tämä kitara löytyi sillä tavalla, että Mannisen Muta oli Deluxessa töissä vähän aikaa Kaisaniemen kadulla. Ja sanoi, että katso tuota telee, koita huviksesi, ihan saakeli hyvä soittaa. Ja
Sitten mä katsoin tätä, että johon tämä on Javanin tämmöinen deluxe, että kaulaa on veistetty. En tiedä, minkä muotoinen se on ollut. Tuohon on jäänyt sauma. Siitä oli tullut paljon lakkaa pois sit, ainakin. Ja sitten varmaan vähän puutakin. Sallerin kiristimet, Schecterin talla, EMG-mikit. Mä otin sen käteen ja ajattelin, että ei ole totta. Sä oot muuten kertonut mulle näitä storia, että mä otin kitaran käteen, mä tein näin. Oli pakko ostaa. Niin, no mulle... Ja se oli muuten kuin tääkin, joku Strato, minkä sä olit, joku valkoinen. Joo, ja sitten mun Robin Ford, jonka mä ikävä kyllä myin pois. Ja sitten se mun Don Gross. Mulla on varmaan 5-6 kitaraa, jossa on semmoinen, ei saakeli. Tästä ei selviä kuin rahalla. Tää lähtee himaan. Niin. Niin mä laitatin tähän Bixbyn, se oli virhe. Ja mä muistan, kun sulla oli se päällä. Mutta mä otin sen pois. Ja tää on yksi semmoisista työjuhdista, mitä mä kannan paljon mukana. Ja tässä on, tää on niinku totaalisesti raiskattu. Että täällä ei ole mitään arvoa, mutta tää on semmoinen työhevonen. Anna vähän demoja, soundidemoja. No tässä on... No esimerkiksi... Onko sulla muuten, tosta kun sä ruuvasit, niin onko sulla volyymi aina täysillä kitarassa, kun sä lähdet soittamaan, vai säädätkö sen niin kuin... Mulla on lähtökohtaisesti volyymi aina täpöllä, ja sitten jos mulla on vaikka silleen, että mulla on jäänyt aika paljon kaikkea päälle, niin mä himmaan. Mutta lähtökohtaisesti mulla on aina potikko auki. Käytätkö sitä sitten silleen, että sä niinku... Mä hippasin tuon treble bleedin Stratoon, laittaa vitoselle volume, niin se on puhdas ja siinä on sitä lasikirkkautta, mitä mä diggaan. Mutta sitten mä vedän täysillä, niin se on tummaa ja paksu Strato. Niin mä käytän sitä niin kuin enemmän potikkaa silloin, kun mä soitan mun Epiphone kasinolla. Niin siinä on parassa, soundi silloin, kun se potikka on seiskalla. En tiedä miksi, mutta You're in seventh heaven. mä lähden kyllä silloin, koska sitten kun telellä soitetaan, niin silloin kyllä haetaan sitä semmoista niin kuin krispiä. No, semmoista. Nyt kun me puhuttiin, tässä on EMG, ja mitkä mikit tuossa L5 on? Siinä Sami teki siihen mikit. Ja se teki mikitkin? Joo, mutta sitten mä kuitenkin vaihdatin siihen Lollarin semmoiset perinteiset. Okei. Okay. Niin kuin ei hotit eikä ihan lapaset, mutta siltä väliltä. Okei. Okay. Ja niissäkin on tietynlainen niin kuin puolitus, mutta se on jännä, että toi mikin puolitus, mulla on tällä hetkellä yksi kitara, missä se mikin puolitus toimii niin kuin se toimi aikanaan, kun se on keksitty. Mulla on sellainen Yamahan puoliakustinen SA2000. Sellainen, eli se Santana niin, siis 335. Okay, joo. Niin siinä puolitukset toimii juuri niin kuin ne on alun perin tehty. Et siellä on ihan oikeasti niin kuin sitä soundipalettia tulee noin 120% lisää. Ennen kuin mä ajattelin, että tässä loppuun sä voisit soittaa sille puhtaasta megasäröön lävittä, niin ei ole mikkiä edessä, niin sä käytät Blue Boxia, niin kuin kaiutinsimulaattori. Käytän, joo. Mistä sä sait sen idean? Sulta, koska periaatteessa sun keikoillahan me ollaan soitettu noilla M1-eilla. Mutta nyt mä halusin, kun mä hoidin tämän VHT:n duple-kopion, niin mä tykkään siitä, mutta mä vaan tykästyin tähän Blue Boxin tuohon 70s Marshall Stack. Se on sama, mikä mulla on. Niin mä tykästyin siihen, ja sitten kun tuossa voi potikalla hakea sen, millä kohtaa se mikki on. Nyt se on mulla paljon enemmän kartiossa kuin aikaisemmin. Koska mä käytän, siis mulla on kaikilla keikoilla mulla on toi. Mä en enää mikitä mitään, koska mä oon niin tyytyväinen tuohon soundiin. Siinä on ero se, että vaikka se mikki on lähimikitys, niin tuossa se on vielä lähempää. Tai siinä on vaan niin kuin enemmän. Se on tosi hyvä. More is more, voi sanoa. Se on noin, miksaajat noissa bändeissä sanoo, että joo, mulla on EQ nollilla, ei tarvitse tehdä mitään. Sitten kun soittaa komboilla, mulla on Fenderin Landau, Michael Landau -kombo ja muutama muu, niin kun mä en pysty käyttämään tuota siinä, koska mä en tiedä, pitäisi teettää pitemmät piuhat, niin se toimisi. Niin mä oon sitten käyttänyt silloin, kun on nuppia kaappi. Joo. Niin voisi ehkä selittää, mikä toi on. Eli toi tulee vahvistimen ja kaiuttimen väliin boksi, mistä tulee sitten signaali. Mä en tiedä, missä jakorasio on, tai siis kaukorasio on, mutta siis suoraan niin mikkilinjan tilalle menee mikkilinja suoraan pöytään. Ja se vaan helpottaa, että ei tarvitse mikittää, ja se soundi on jotenkin
mallinnettu kaapista, joo, joka on hyvä. Joo. Se kyllä tekee niin paljon hyvää soundille, että ei ole mitään hyvä rajaa. Ja se on nimenomaan siis kaiutin linjassa. Joo. No nyt seuraa tässä sitten Jarmon minuutin soolo, kaikki soundit lävitte. Moido, okay. Ben Granfeldt, Jarmo Nikku.